Katekismuksen verkkokurssille. Minun nimeni on Janne Koskela ja toimin Timoteuksen luterilaisen seurakunnan pastorina Oulussa. Luther teki katekismuksensa ihan tiettyyn järjestykseen. Se alkaa kymmenestä käskystä, joiden videot toivottavasti olet jo tähän mennessä katsonut. Kymmenen käskyä näyttää meille tien elämään ja samalla se näyttää meille että meistä ei ole pelastuksen perillisiksi omassa voimassamme. Se herättää kysymyksen, kuka sitten voi pelastua. Toiseksi katekismukseensa Luther sijoitti uskon tunnustukseen. Se on evankeliumin vastaus tuon lain herättämään kysymykseen, että miten sitä ihminen pelastuu. Siinä me tunnustamme raamatusta tiivistetyssä muodossa. Ensinnäkin, että Jumala on meidän luojamme, Hän on meidät ja koko maailman tehnyt. Toiseksi me tunnustamme, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, tuli maailmaan pelastaakseen meidät synnistä, kuolemasta ja perkeleestä. Ja kolmanneksi me tunnustamme, miten Jumala, pyhä henki, tekee työtänsä meidän keskellämme. Miten hän Jeesuksen hankkiman ja vaikuttaman tekemän pelastuksen jakaa meille seurakunnassa armon välineidensä kautta. Uskon tunnustaminen on kreikan kielessä homologia, eli saman puhumista. Me puhumme siis samaa Toisten kristittyjen kanssa, ennen meitä kulkeneiden sukupolvien kanssa ja lopulta ennen kaikkea pyhän raamatun ja pyhässä raamatussa puhuvan pyhän kolmiyhteisen Jumalan kanssa. Joskus kuulee sanottavan, että jokainen tulee omalla uskollaan autuaaksi. On totta, että ilman uskoa, henkilökohtaista turvautumista Kristukseen, kukaan ei voi pelastua. Mutta omalla uskollaan niin, että itse määrittelee mihin minä uskon ja miten minä uskon, sillä ei kukaan tule autuaaksi. Vain homologia, samaan puhuminen kolmiyhteisen Jumalan kanssa on tie pelastukseen. Siitä on uskon tunnustuksessa kysymys. Vanhan kirkon uskon tunnustukset, apostolinen uskon tunnustus, joka oli Hyvin todennäköisesti Rooman seurakunnan kastetunnustus ja tämä laajempi ekumeeninen Nikajan Konstantinopolin uskon tunnustus, ne molemmat jakautuvat luontevasti kolmeen osaan. Isästä, luojasta tunnustetaan ensin, sitten Jeesuksesta, Kristuksesta, meidän Herrastamme ja Vapahtajastamme ja sitten Pyhän Hengen työstä. Tämä on hyvä pedagoginen apuväline, mutta kun näin... Puhumme uskon kappaleista, kolmesta uskon kappaleesta. On hyvä muistaa, että Jumala on yksi. Hän on yksi Jumala, joka on kolme persoonaa. Ja yksi vanhan kirkon maksiimeista oli, kolmiyhteisen Jumalan teot ulospäin ovat jakamattomat. Tämä tarkoittaa sitä, että siellä missä Isä on Luojana, me näemme Raamatusta, että Poika on läsnä ja Pyhä Henki. Samoin missä poika lunastaa, siellä isä ja pyhä henki ovat läsnä. Ja siellä missä pyhä henki tekee työtänsä, siellä poika ja isä ovat myös työssä. Apostolinen uskon tunnustus, joka meillä katekismuksessa on, on ikään kuin tiekartta kristilliseen uskoon. Se on tarkoitettu ulkoa opittavaksi ja usein käytettäväksi. Ja sellaisena se ohjaa meidän uskoamme ja meidän ajatteluamme ikään kuin metatasolla ennen kuin me ehdimme edes ajatella uskon asioita. Apostolinen uskon tunnustus on jo ohjannut meitä oikeaan suuntaan. Tämä olisi tarkoitus. Ilman tällaista tunnustusta. Mikä tahansa ajatus voi helposti tuntua kiehtovalta, uskon joku uusi keksintö tai jonkun, jonkun henkilökohtainen mielipide. Mutta apostolinen uskontunnustus auttaa meitä siinä, että me voimme lampaan korvalla kuulla, että onko tässä nyt kysymys siitä kristillisestä uskosta, jota kristillinen kirkko on aina tunnustanut. Luther itse sanoo käyttävänsä uskon tunnustusta ja kymmentä käskyä ja isä meidän rukousta päivittäin aamuin illoin pienen lapsen tavoin ulkoa lausuen. Tämä piti hänet tiellä monien haasteiden ja vaivojen ja vainojen keskellä. Niin se pitää myös sinut. Rie Ihmeitä maa taivas kuuntelee, kuin hyökyy kiitos pyöryy lauluissa loppumattomissani.